Oikein hyvää päivää katsojat ja tervetuloa katsomaan mun ja pikkuveljen Blockdash Endless videota. Elikkä me nyt pelataan tämmöistä Stumble ja ensimmäinen pitkä video, tai siis 30 sekkaa. No ainakin. Ensimmäinen on Blockdash. Mikä on tämmönen puukisku. Vähän bugaa. Todellakin haittaa. Ei, mutta se on kyllä muku. Kyllä se mulle vähän haittaa. Et heitä mua roskiin. No sieltä ensimmäinen tupla-V. Juu tosiaan. Muistakaa tilata tätä. Voitte te, no jos te haluatte. Ei se ollut tarkoitus osua sun. Sä juoksit sen pallon paikkaan siellä. Bru. Aina menee sen sun sivulles. Aina menee sun sivulle. Joo, oikeesti. Jos tulee tää sama. Milloin se Endless tulee? Nikki on magnetuusampi. Et sä mua heitä roskiin. Nikki mieti, jos olisit juossut ite. Toi oli hyvä, toi oli tosi hyvä. Nikke. Ota se kiva juttu. Muuten jos teillä on Stumble, niin ilmoittaa ihmeessä meikä. Mun nimi on Yllimies. Nyt tulee kerrankin tää. No ei tulekaan. Mä luulin, että tulee se Endless. Älä mua heitä! Nikke, herää! Herää! Jos sulla on
voi pieneen videoon. Oi! Joo, mä tiedän. Tää video ei oo kestänyt 8 minä verran. Ei! Ei tää toimikaan näin. Miksi? Niin, kun pitää nyt mennä sitä oikeasta kohtaa. Mitä vitsi? Hyrää! Pyydän voitos. Älä vielä. Älä vielä. Älä vielä juoksumies. Onks mitään nyt sillä vielä kestä?